Viime jaksossa zombi tulee taloon. Enpä kerro enempää, jos ette ole katsoneet. Hei hei. Ja näemme siis kohta. Mä tapaan sen. Ovi auki! Zombi apua! Mä potkaisen sua palloon. Zombi. Kiitos sait. Se zombi ette enää ikinä tuu mulle. No niin. Mä hyppään kotiin. Minä teen oven. Se on niin ihanaa varmaan. Tiedäni oven. En ollut. Olin tosissaan. Ja tein kolossa oven. Näyttää aika oudolta. Ai kiva. Mä menen metsästämään eläimiä. Susi! Mä kyllä tapaan sen. Mä tulin sinne pihviä. Se on nyt mun kaveri. Siitä tuli mun lempi. Tule! Sen nimi on muuten nyt Lyyli. Kotona hän on tehnyt hänelle ihan ikiuman tallin. Hän värjäsi, otti tappoi lehmiä, värjäsi niitä ja teki erittäin hienon talon keltaisesta. Se on siinä. Hän menee tekemään sängyn. Yksi juttu. Me muutamme ja isunnamme taloa. Eli talon näette siis ensi jaksossa.